Niin, mä oon Eeva. Moi, mä oon Sofia. Tervetuloa lämpimästi mukaan meidän järjestämiin webinaareihin. Tässä on tarkoitus antaa sekä uusille että jo mukana olleille jälleenmyyjille mahdollisimman hyvä liikkeelle lähtö ja hyvä liiketoiminta. Otetaan palautetta vastaan ja tässä on Eevan sähköpostiosoite. Saa laittaa kysymyksiä ja ideoita webinaariaiheisiin. Tervetuloa! No niin, Hei kaikille! Tervetuloa mukaan! tervetuloa meidän ensimmäiseen webinaariimme. Olispas ihana sanoa, että kiva nähdä teitä kaikkia, mutta ei me nähdä teitä. Okei. No niin, ja tässä mulla on nyt Sofia mukana, joka aloitti muutama viikko sitten liiketoiminnan. Ja tänään me keskustellaan siitä, mitä uuden jälleenmyyjän tulisi tietää. Jos siellä ruudun ääressä et nyt ymmärrä jotakin, voit esittää kysymyksiä webinaarin aikana tuonne chattiboksiin. Ja ihan ensimmäiseksi haluaisin herättää sinut ajattelemaan omaa tilannettasi. Onko sinulla jo selvillä syy, miksi olet mukana Foreverissä? Se on oleellinen asia tietää. Mistä sinä unelmoit? Miltä elämäsi nyt näyttää ja mitä toivoisit tulevaisuudelta? Mitä tekisit, jos sinulla olisi enemmän vapaa-aikaa tai vaikkapa 2000 € enemmän rahaa käytettävissä joka kuukausi? Maajohtajamme Fredrik Allerstam sanoo, että Forever on paras mahdollisuus suoramyyntialalla. Ajatellaanpa sitten tuotteita tai palkkiojärjestelmää. Tuotteista annetaan 90 päivän tyytyväisyystakuu. Mitä se käytännössä sitten tarkoittaa? No, nämä meidän tuotteet ovat todella korkealaatuisia ja 90 päivän tyytyväisyystakuu on kuin laatumerkki. Huomaat sen, kun kokeilet tuotteita. Forever on toiminut suoramyyntialalla jo 36 vuotta ja tuotteillamme ja liiketoiminnallamme menee koko ajan paremmin. Kun me kerromme asiakkaille tuotteistamme, käytämme niitä argumentteja, jotka löytyvät yrityksen omista esitteistä ja kotisivuilta. Ne ovat yrityksen tarkistamia sallittuja tuotelupauksia. Emme kuitenkaan käytä suosittelussa pelkästään 90 päivän tyytyväisyystakuuta, koska se osoittaisi, että emme tunne tuotteitamme ja emme oikein luota niihin. Emme tiedä niiden hyviä tekeviä ominaisuuksia. Sellainen liiketoiminta ei pitkän päälle kannata sinulle. Tarvitset asiakkaita, jotka ovat tyytyväisiä tuotteisiin, ja sellaisia asiakkaita löydät, kun opit kertomaan oikeita tuoteargumentteja. Ole itse paras asiakkaasi, niin huomaat, kuinka helppoa on suositella näitä tuotteita. Miten voi käytännössä aloittaa liiketoiminnan? Tämä esite First Steps to Manager kertoo sinulle selkeästi, miten unelmastasi voi tulla totta. Käydään sitä hiukan yhdessä läpi ja käy sitä myöskin oman sponsorisi kanssa läpi. Esitteen sivulla 8-9 kerrotaan case credit-pisteiden ymmärtämisestä. Nämä CC-pisteet ovat kuin yrityksen oma valuutta. Niitä tarvitaan, kun 150 eri maasta tulee tilauksia. Ne saadaan kuin yhdelle janalle näiden CC-pisteiden avulla. Ja CC-pisteet näkyvät jokaisen tilaamasi tuotteen kohdalla, yhteispisteinä tavarakorissasi ja ne näkyvät myös palkkiolaskelmassasi. Ja tämän palkkiolaskelman voit tulostaa yrityksen Amerikan sivuilta tilaustasi seuraavan kuukauden alussa. Voimmeko katsoa, miten pääsee mukaan, jos ei ole vielä Foreverissä? Ok. Jos sinulla on ystävä, joka on puhunut sinulle jo Foreverista, voit saada häneltä tunnukset ja pääset aloittamaan hänen ohjauksessaan. Voit kuitenkin itse valita, kuka on ohjaajasi. Toinen mahdollisuus on, että kirjaudutaan foreverliving.fi-sivulle ja valitaan sieltä ylhäältä etsi jälleenmyyjä. Sieltä löytyy sitten 2 laatikkoa, jossa ensimmäisessä lukee minulla on aiempi kontakti. Ja kun painat siitä, voit kirjoittaa siihen henkilön nimen, jonka kanssa sinulla on ollut yhteyksiä Forever-tuotteiden kanssa. Mutta jos sinulla ei ole aiempaa kontaktia,
painat tuota toista laatikkoa ja silloin tämä ohjelma etsii postinumerosi mukaan lähimmän jälleenmyyjän. Ja tätäkin mahdollisuutta voi käyttää, mutta suosittelen sitä ensimmäistä, jos vain tunnet jonkun, koska tulet työskentelemään tämän henkilön kanssa ehkä loppuelämäsi. Mitä sitten pitää tehdä? Kun linkki on saatu Foreveriltä sinun sähköpostiisi, kirjaudutaan sisään Foreverin sivuille ja tehdään ensimmäinen tilaus. Tässä näkyy ostoskori, joka on tyhjä. Mutta katsotaan hiukan ensimmäisen tilauksen tekemistä yhdessä ja mietitään palkkiojärjestelmää. Kun teet ensimmäisen tilauksesi, Forever myöntää sinulle 15% alennuksen, eli se on tuossa ensimmäinen laatikko alhaalla. Ja ohjelma laskee sitten tämän 15% sinulle tilausta tehdessäsi suoraan jälleenmyyntihinnoista, siis valmiiksi. Tämä alennus on samalla sinun myyntivoittosi, kun myyt näitä tuotteita eteenpäin. Ja heti kun tilauksesi ylittää 2 cc, olet oikeutettu jo 35% alennukseen. Ja olet saman tien astunut palkkiojärjestelmän toiselle portaalle, eli olet assistant supervisor. Ohjelma ei pysty laskemaan yli 2 cc tilauksesta tulevaa alennusta keskellä tuotetilausta, vaan se ylimenevä alennus kirjautuu Foreverin sinua varten perustamalle tilille, josta se maksetaan rahana seuraavan kuukauden 15 päivän jälkeen, mikäli olet ylittänyt 20 euron summan siinä tilauksellasi. Maksatukset tapahtuvat Foreverille aina seuraavan kuukauden 15 päivä. Ja sinä pääset katsomaan sitä omaa palkkiolaskelmaasi Amerikan sivuille heti, kun Forever on lähettänyt sinulle sähköpostiin tiedon siitä salasanasta, minkä tarvitset Amerikan sivuille. Eli salasanana ei käy se, millä kirjaudut jatkossa tänne Foreverin sivuille ja shoppiin, vaan saat oman salasanan sitä varten. Käyttäjätunnus on kuitenkin sama. Mutta näissä asioissa ne tuntuvat ehkä vähän monimutkaisilta alussa, niin kannattaa turvautua sinne sponsoriin ja kysyä näistä asioista häneltä. Tuotteet on kuitenkin yli 200, niin mitä sitten kannattaa tilata ensimmäiseksi? No mennäänpä taas shoppiin. Uuden jälleenmyyjän ensimmäistä tilausta tehdessään kannattaa valita joku pakettiratkaisuista. Tuolla ostoskori-sanan alapuolella on muutama tuoteryhmä, wellness, fitness ja beauty, ja sitten löytyy sana pakettiratkaisut, ja sitä klikkaamalla löydät esimerkiksi top 8, joka on erinomainen aloituspaketin sisältävä tuotepaketti, ja se on CC-arvoltaan 2, eli juuri se määrä, minkä ylittäessäsi tai tilatessasi tuon paketin pääset suoraan seuraavalle palkkiolaskelman tasolle. Toinen vaihtoehto on, että valitset esimerkiksi Vital 5-pakettia, sen CC-arvo on 1, tai sitten sieltä alempaa löytyy C9-paketti, jonka arvo on vain 0,5 cc. Niitä saat jo useampia ja sitten yhdistettynä esimerkiksi Vital 5-pakettiin. Mutta kaikkein edullisimmaksi sinulle tulee aloittaessasi tilata tuo top 8-paketti. Ja silloin saat mukavan tuotevalikoiman myöskin sinne kotiisi itse tutustumistasi varten ja sitten myöskin suositeltavaksi eteenpäin. Ja vielä yksi asia, kun katsot tuota pakettiratkaisukohtaa täällä alaspäin, niin sieltä löytyy sellaisia FI kautta SE-tunnuksella merkittyjä tuotepaketteja. Ja aina kun on FI kautta SE, se tarkoittaa, että siinä on ruotsinkieliset materiaalit. Nyt jos sinulle näkyy tässä ruudulla CC-arvo ja sen alla eurohinnat, ne ovat niitä alennuksia, mitkä minä saan suoraan tuotteita tilatessani. Eli aloittajan hinta on hiukan korkeampi, siinä 15% on välissä ja silloin aloituspaketin hinta on 450 € suunnilleen arvonlisäveroineen.
Jos haluankin hankkia ensin tilauksia sisään, miten sitten toimin? No sitten sinun kannattaa ottaa taas yhteyttä sponsoriisi ja pyytää häntä auttamaan sinua esittelyn järjestelyssä. Ja oikeastaan sinun tehtäväsi on järjestää se esittely, kutsua ne ystäväsi ja tuttavasi sinne, naapurisi, ja sitten sponsori pitää sen esittelyn, ja silloin sinulla on mahdollisuus oppia. Montako ihmistä on hyvä kutsua? No, minun esittelyssäni on ollut 2–12 ihmistä. Jos on vähemmän, esittelystä tulee henkilökohtaisempi. Ja mitä enemmän on ihmisiä, sitä paremmin se tilaisuus täytyy suunnitella ja järjestellä etukäteen. Esimerkiksi kuittipohjat kirjoittaa valmiiksi omalta osaltaan, tilinumerot mahdollisesti, koska kaikilla ei ole aina käteistä, mutta he kuitenkin innostuvat tilaamaan. Ja laittaa maistatuskupit valmiiksi. Pyydänkö rahat asiakkailta etukäteen, vaikka en voi antaa tuotteita heille? Tästä kannattaa neuvotella taas sponsorin kanssa. Jos tunnet hänet etukäteen, hän saattaa lainata sinulle tuotteet niin, että voit antaa ne heti asiakkaillesi tilausta tehdessään. Ja sitten tuoteesittelyn jälkeen sinä teet oman tilauksesi, ja kun se on tullut, voit palauttaa tuotteet sponsorillesi. Nyt sinä olet nähnyt, miten voit käynnistää liiketoimintasi. Tärkeintä on, että teet yhteistyötä sponsorisi kanssa, että pääset mahdollisimman nopeasti liikkeelle ja kiinni unelmiisi. Kiitos Sofia. Meillä on täällä myös paikalla Marisanna, joka siinä alussa jo tulikin kuvaan mukaan, ja hänestä tuli supervisor tässä kesän aikana. Hei kaikille! Kerrohan Jee, uusi supervisor. vähän tunnelmia tarkemmin. No tunnelmat on totta kai katossa. Se oli aikamoinen vääntö, mikä siihen tuli tehty tuohon heinäkuun loppuun, mutta päätös piti. Mä päätin silloin Göteborgissa, kun me oltiin Summer-partoissa, niin päätin, että perhana nyt loppuu tää lässytys ja musta tulee supervisor seuraavan kuukausien aikana, ja näin se vaan sitten kävi. No, mikä siinä oli sun mielestä ratkaisevaa, että se tapahtui? No ehkä se, että tavallaan itse sitoutui siihen täysillä, enkä mä antanut minkään tulla sitten tavallaan sen päätöksen eteen. Et totta kai siinä joutui vähän se järjestellä ja niin hoitaa aika paljon uusia asiakkaita. Et mä tein itse jonkun verran isompia tilauksia, mitä mä olin tottunut tekemään. Mutta sitten tavallaan kun mä sain uusia asiakkaita ja se kama liikkui, niin ei se sitten ollut niin hankalaa tehdä itsekään isompia tilauksia. Ja heinäkuussa mä huomasin, että okei, mut puuttuu siellä liki 15 cc vielä, että nyt pitää laittaa hösseliksi. Ja sitten mä sain äitin innostettua vielä vähän rekrytointipuuhin tuossa loppukuusta ja sain muutaman uuden mukaan itse, niin niillä tilauksilla sitten mä huomasin, oliko se sitten viimeinen päivä heinäkuuta sellainen puoli tuntia ennen kuin viimeinen tilaus oli mahdollista laittaa sisälle, että nyt se on siinä. Se meni aika viime tippaan. Joo, sitä mä en pysty suositella kellekään, että kattokaa viimeistään vuorokautta etukäteen, oli ihan jännittäviä hetkiä muuten. Sä mainitsit tuossa Göteborgia, me oltiin silloin siellä koulutuksessa. Mm-hmm. Minkälainen merkitys sulla on ollut koulutuksilla sun menestymiseen? Ihan hirveän suuri. Jos en mä olisi niissä koulutuksissa käynyt, niin tuskinpa olisin tässä. Sieltä saa tukea ja näkee muita tavallaan ihmisiä ja hirveästi innostusta ja apua. Ja siellä on siis nämä isommat koulutukset varsinkin, niin siellä on hirveän hyvät puhujat. Siellä on ihan maailmanluokan niin kuin meininki ja näin päin pois. Ja joka kerta, kun semmoisesta isommasta tapahtumasta lähtee ulos, niin on aivan into piukassa ja täynnä tarmoa ja saa tavallaan uuden startin joka kerta omalle liiketoiminnalleen. Ja joka kerta se päätös vahvistuu, että mä en anna periksi, mä jatkan vielä ja sinnittelen. Et suosittelen kyllä kaikille käymään niissä isommissa yrityksen tapahtumissa. Sitten mä kysyn sinulta yhden kysymyksen. Miksi kannattaa tulla supervisoriksi? No miksi ei?
ei ole mitään syytä, miksi ei kannata tulla supervisoriksi. Se on ehkä ensimmäinen semmoinen virstanpylväs, missä tavallaan huomaa itse, että tämä on mahdollista. Tämä on totta. Sulla on jo muutama jälleenmyyjä ja sä huomaat, että mitä se tiimin kanssa työskenteleminen on, kuinka upeata se työ on. Se saa sun haaveet heräämään myöskin siitä, että vitsit mä pystyn tähän, niin miksi mä pystyisin tehdä tätä kaikkea muutakin. Että se alkaa tulla semmoiseksi käsin kosketeltavan todeksi matkamanageriksi ja näin päin pois. Tässä ruudulla näkyy semmoinen kuva, jossa on, nyt voitaisiin kuvitella, että vaikka ne Marisannan 5 ihmistä, joita hänellä on tällä hetkellä siellä. Ja kaikki näyttävät tekevän siinä 2 CC:tä. Ja sitten siinä on Marisanna keskellä sinä kohdassa. Ja ensimmäinen kuukausi voisi olla vaikka näin, että sieltä tulee yhteensä 10 pistettä näistä ihmisistä ja sitten sinä itse. Jos sä teet 2 CC:tä, niin se on 12. Ja silloin se on lähes puolet siitä supervisorius-tasosta. Eli siihen tarvitaan vain 1 lisää ja muuten sama ensi kuussa. Ja siinä se on. Ja mä luulen, että sun niinku se ratkaiseva juttu oli, kun sä tajusit, että se on näin helppoa. No se on hassu, kun sen tajua vasta tuossa kohtaa. Kun mä olisin tajunnut sen jo paljon aikaisemmin, että se on tosissaan noin helppoa. Se ei ole sen hankalampaa kylläkään. Että mun ei tarvitse tehdä niitä yksin, vaan niin. Mä voin tehdä ne yhdessä ja meidän tiimin tulos on se, millä mä nousen siihen. Ja sitten miten se matkamanageriksi jatkuu tästä. Nyt jokaista näitä, mitkä olet tähän rekrytoinut mukaan, autat pääsemään supervisoriksi. Ja 5 kertaa 25, niin mitä siitä tulee? Ollaan oikeasti managereita no niin, 2 kuukauden aikana. Ja koska se oli sinulle mahdollista tehdä 2 kuukauden aikana, niin tottahan sä katsot, että se on niille, jotka sinä kutsut tähän mukaan. Totta kai. Kun he vaan ymmärtää, että se on näin helppoa. Näin se menee. Ja nyt oikeastaan me voitaisiin katsoa vielä yhtä slaidia täältä. Täällä on tämmöinen tapahtumajuttu. Täällä yläreunassa kotisivulla on Events. Ja kun siitä painaa, tulee tämmöinen näkymä, eli tapahtumakalenteri. Ja täältä sitten voi hakea Suomi, Ruotsi, Norja, Tanska tapahtumat ja myöskin ajan mukaan valikoida. Me ollaan nyt valittu tähän ensimmäiseksi näkyvän Forever Success Day 2015, jonne ilmoittautuminen päättyi nyt, mutta kotisivulla oli kuitenkin tieto, että sinne voi tulla vielä sitten paikan päälle, vaikkei täältä nyt voisikaan ilmoittautua enää sivujen kautta. Eli nyt kaikki kiire vilkkaa sitten sinne vaan, katsotte, että lauantaina on kalenterissa ja meidän kyydin pääsee sitten Turusta, että kippakyyteen järjestetään aina. Joo, ja tämä on Foreverin suurin tapahtuma vuoden aikana, jonka he järjestävät niin kuin kussakin maassa erikseen. Et jos ei sitten pääse tänne Suomen tilaisuuteen, niin sitten on vielä 3 muuta maata, jonne voi mennä mukaan. Ja näissä isoissa tapahtumissa on aina huikea fiilis, kun noustaan lavalle hakemaan tasonousupinssit ja mukat ja kaikki. Sulla on semmoinen edessä. Meillä on sitten oma webinaari ensi viikon maanantaina samaan aikaan kello 20. Ja nyt kun te noin hienosti osaatte tulla tänne, niin osaatte seuraavankin kerran. Silloin Marisanna puhuu meille Change9ista ja Fit-tuotteista, Kyllä. mitä ne on tuotteina ja mitä niiden avulla tapahtuu. Miten keho käynnistyy uudelleen. Ja sekä, että miten sä saat sun liiketoiminnan niillä hyvin startattua. Et mä itse jotenkin suosin nykyään noita pakettiratkaisuja, se on helppoa rahaa. Siis sillä tavalla, että jos se vaiva, kun sä hommaat yhden asiakkaan, joka ostaa sulta hammastahnan, niin se myyntivoitto, mitä siitä saa versus se, että sä myytkin Change9, niin aletaan puhua sitten jo ihan niin rahasta ja bisneksestä. Ja nyt kesän jälkeen on paljon ihmisiä, jotka on lomalla päästänyt vähän itsensä pellossa kulkemaan, niin kuulkaa, ne on niin innostuneita, kun te alatte puhumaan heille näistä tuoteryhmistä. Se on näin, mutta se on ensi maanantaina. Joo, sä näytät muuten hyvältä. Kiitos, mä oon puolivälistä Change9. Kiitos teille.